No niin, katsotaanpas kauppakassi. Pitkästä aikaa kauppakassi. 2 donitsia. Tämä on pakko ottaa, kun Eljami puraas toisesta kaupasta ja rämpi niitä, niin ne on otettava. Vaippoja. Sitten on lanttulaatikko. 2 pakettia lanttulaatikkoa löytyy. Totta kai punaista maitoa. 4 purkkia. Ei näyttää sieltä viinirypäleitä. Nehän on eemiherkkuja. Sitten on salaattia. Espanjalainen makea. Suippopappi. Sitten on salaattia. Nämä on tämmöisiä itse kasaattia salaattia. Sitten on näköjään saunajuomaa. Saunajuomaa. Superior joulukinkkua. Viljaporsan ruohosipuli pippuri filepihvi. Tää pihviä pitää syödä, niin ei kato maha pese pienenemmä. Kissan ruokka. Tosiaan ne salaatti, joillahan on semmonen käsitys ollut, että nyt kun minä olen kesällä saunaoluita ruvennut juomaan, niin minä olen lihonnut sinne se 17 kiloa tuossa kesän aikana, niin semmonen tsäkkimakupala. Niin. Punajuuri salaatti. Mä näet. Pillime. Niin. Minä olin ollut viidessä vuodessa 17 kiloa. Että se nyt ei ihan yhdessä kesässä kuitenkaan onnistu, vaikka mitenkään jos saadaan alusia. Niin. Sitten on kissan ruokkaa lisää. Että ihmiset jotain niin pihalla asioissa. Tikkuperunat maalta. Tänne kun on itsenäisyyspäivä, niin vähän tikkuperunoita ja pihviä paistaa tuossa. Siellä on kaksi kissan ruokkaa. Tuossa on vähän saunaolutta lisää, chintaalta ja sandelsia. Vaimohan jopi ihan samalla lailla näitä saunaolutta kuin minäkin. Sille on 2 tuossa ja mulle on 3. Pissy vettä. Sitten on valkosipuli majoneesi. Sitten on noita kiiviä, sienisalaattia. Niin tosiaan se lihominen tapahtuu yksinkertainen ruoalla. Syömällä hyvin. Eli kun minä olen mennyt naimisiin, niin elintaso on noussut. Kun minä... Oho, mitä minä tätä elintaso on yksinkertaisesti noussut. Että nyt kun ei yksin sillä yksiössä asuta ja tarkkailla sitä ruokavaliota päivästä päivään, niin niinhän sinä sitten käypi, että rupeaa liikkumaan. Liikuttua ei tule, kun mitä töissä liikkuu, niin kissan ruokaa missä, niin niinhän siinä sitten käy. Mitä muuta meillä oli siinä? Sitten oli vielä mitä ei näytetty, niin mokkapaloja. Mitä näytin? Näytitkö mokkapaloja? Joo. No niin. Ei tarvi enempää. Katsotaanpas, oliko tällä kuitti. Kyllä ne on, kun on se 112 euroa. 112 euroa. Etsi syö ruoka. Tämmöset pätöostokset. Mikä se on? Voi ihan vielä katsoa ne tuosta. Tämmöset pätöostokset, niin 112 euroa. Että kyllä se tuo ruoka on vain kallista. Näihin kuvia tunnelmiin.